hänellä niin ikään kuten Goldilla ja Sotnikovalla ensimmäiset maailmanmestaruuskisat menossa ja heti sinne kympin joukkoon. Kertoohan se näiden luistelijoiden tasosta ja potentiaalista? Kyllä Tsiunissa mun mielestä just nimenomaan on sitä potentiaalia, että kaikki tekniikka löytyy ja myös muu puoli on, hän on notkea ja hyvä myös luistelutaidoltaan. Eli ehkä vielä aika pieniä ja se nuoruus näkyy, mutta lupaava. Ja lupaavasti Tsiun aloittaakin kolmoisflippi kolmoistulppi yhdistelmällä. Wow. Ja kaksoisaksel kolmoistulppi yhdistelmä. Siinä on hyvillä pisteillä lähdetään liikkeelle. Ja kolmoislutsi. Tässä Tsiunilla on ehkä semmoinen pieni tekniikkavirhe, joka joillakin luistelijoilla se hieman kääntyy sisäterällä tuossa lähdössä, vaikka luts kuuluisi lähteä taakse ulkokaarelta ja siitä sitten annetaan pieni tämmöinen edge call eli merkintä ja siitä tuomarit sitten laatupisteissä hieman rokottavat, mutta ei sinänsä iso virhe. Hänellä on hyvin aurinkoinen olemus, vaikka onkin keskittynyt, mutta jotenkin sellainen herttainen. Se itseäänikin kyllä hänessä on jotenkin. Tykkää juuri tästä, miten että tämä ei ole niin vakavaa ja osaa nimenomaan nauttia siitä luistelusta. Ja hyvin jatkaa kolme hyppy-yhdistelmä nähtiin siinä. Hyvä tahti jatkuu. Kolmoisflip. Ja myös ritti napsahtaa helposti. Ja viimeinen hyppy, kaksoisaksel. Se taisi olla puhdas ohjelma. Kyllä, upea, upea ohjelma nuorelta kiinalaiselta. Ja vaikea myös. Olen joka päivä jaksanut ihailla tätä kanadalaisyleisön asiantuntemusta ja sitä, kuinka he palkitsevat huippusuorituksen riippumatta siitä, mistä urheilija tulee. Nimenomaan Kanada on kyllä
ihana maa luistella. Siellä on, niin kuin sanoit, niin tosi asiantunteva yleisö, mutta myös kaikille tasapuolinen. Ja kyllä nämä vaan, ei nämä turhat nämä standing ovationit ole, ne ei ihan joka kulttuurissa kuulu. Pohjois-Amerikkaan ne kuuluu, mutta eikä niitä sielläkään tuhlailla. Kyllä se sitten, kun sen paikka on, niin yleisö sen suosionsa antaa ja osoittaa. Tchaikovskin Sleeping Beauty oli siinä musiikkina. Tämä ei ole enää mikään nukkuva tähti, päinvastoin. Lee Zi-jun viimeistään näissä maailmanmestaruuskisoissa on osoittanut kyllä oman potentiaalinsa, ja se on melkoinen. Aasian ote jotenkin vaan tuntuu vahvistuvan ja vahvistuvan taitoluistelussa. Japanin naisten ja miesten vahva taso on tietysti tiedetty jo pitkään. Etelä-Korea ja nyt sitten ehkä viimeisimpänä yksiluistelun puolella Kiina tekee kyllä kovaa jälkeä. Ja tietysti sieltä maasta potentiaalia löytyy. Kyllä sieltä on Kiina aina ollut ihan suht hyvä taitoluistelumaa, ja varsinkin pareja on ihan erityisesti löytynyt. Mikä on ollut kiva nähdä, niin nykyään nämä tytötkin on hymyileviä ja huomaa, että sitä tehdään hyvässä hengessä ja oikein hyvältä näyttää. Ja laajalta sieltä tulee monia hyviä tyttöjä. Mikä osaltaan vaan nostaa kilpailun tasoa ja palvelee sitten tietysti lajia monilla tavoin. Kahdet seuraavat maailmanmestaruuskisathan luistellaan Aasiassa, jos järjestyksen nyt oikein muistan, niin ensi vuonna Tokiossa ja sitten vuoden päästä Kiinan Shanghaissa. Ja tässäkin tuosta vähän niin kuin uudesta ilmeestä ehkä aika hieno osoitus. Molemmat valmentajat, joo, aurinkoisia, iloisia ja todella kannustavan oloisia. Niinpä. Hyvässä hengessä. Kiva nähdä. Ja uskon, että pisteidenkin näkeminen ilahduttaa ainakin tätä trioa, joka tuolla Kissankrai kulmassa istuu. Kyllä. Juuri näin. 127 pistettä. Uusi upea, komea ennätys. Ja näin yhteispistein 108.385. Aivan siihen Gracie Goldin kantaan. Lee arvioidaan tässä vapaa-ohjelmassa yhdysvaltalaista paremmaksi.